Eräänä päivänä Teletappimaassa Nuunu oli siivoamassa, kun se kuuli jonkun tulevan. Katso nyt Laalaan polvia. Laalaalla on ihan likaiset polvet. Laalaan polvet on ihan likaiset. Kaksi likaista polvea. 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 Katso nyt Hipsun polvia. Oho! Hipsulla on ihan likaiset polvet. Ihan likaiset. Oho! Onpas likaiset. Oho! Neljä likaista polvea. Neljä likaista polvea. Neljä likaista polvea. Oho! Neljä likaista polvea. Neljä likaista polvea. Neljä likaista polvea. Oho! Joku tulee! Hehei! Hehei, Tiivitaavi! Hehei, Hipsu, hehei, Lala! Hehei, Halli! Katso nyt Tiivitaavin polvia. Ihan likaiset polvet. Ihan likaiset polvet. Ihan likaiset polvet. Ihan likaiset polvet. Kuusi likaista polvea. Kuusi likaista polvea. Kuusi likaista polvea. Kuusi likaista polvea. Mitä nyt tehdään kuudelle likaiselle polvelle? On aika ottaa esiin tappisienet. Joo, tappisienet! Joo, tappisienet! Tappisienet! Nyt Teletapit pesevät likaiset polvensa tappisienillä. Joo, tappisienit! Joo, tappisieni! Pesulle nyt! Puhdasta tuli. Joo, Laalaan polvet on ihan puhtaat. Kuusi likaista polvea, kuusi likaista polvea, kuusi likaista polvea, pestään puhtaaksi. Kuusi likaista polvea, kuusi likaista polvea, kuusi likaista polvea, pestään puhtaaksi. Katso nyt paita, hän on ihan likainen. Paita on ihan likainen. Yksi likainen pai. Yksi likainen pai. Yksi likainen pai. Pestään puhtaaksi. Joo, pestään puhtaaksi. Thank you.